Moi! Tervetuloa seuraamaan mun paria päivää Patagoniassa. Tänään suuntana Olum Valley, eli lasku- tai lähinnä skinnaushommia. Ainakin sää on kiva ja yöllä ja eilen tuli paljon lunta. Yeah. Okei, ollaan tässä satulassa, niin ihan hyvä oli, sopiva. Siis tosi jees. Vähän tämmösiä siis aika ei tuolla, mutta sit on niinku kovia puuskia. Silleen, että kerran menettiin niinku kaatua. Mutta täällä on ihan hyvin lunta. Toi on tosi loiva toi lasku. Niin mä luulen, että siitä tulee ihan just sopiva tälleen kuin uuden tyypin kanssa. Toi on siis tämmönen 66V 4 lapsen isä. Italialaiset sukujuuret, mutta asunut vissiin koko ikänsä Argentiinassa. Tosi mukava tyyppi. Joo, se on semmonen vapaa lasku WhatsApp-ryhmissä. Missä hänet, mihin laitoin esittelyyn, ja sit se, että jos haluaa lähteä seuraksi tai antaa vinkkejä helpoista laskupaikoista, niin sieltä se mut bongas. Mutta joo, on ollut, ei ikinä tiedä kun menee uuden tyypin kanssa, että millaista on, mut on ollut tosi jees. Katsotaan milloin tuo lasku on. Edellinen porukka tosta laski, niin ne kaatu kaikki ekalla käännöksellä, kun täällä on niin flätti palo. En tiedä kuuluuko tästä mitään. Seuraavaksi suihku ja ruokaa. Valehtelin ensin, laitoin kuivumaan kaikki kamat. Täällä on tosiaan tämä hostellin suihku. Lounaana on Eilsen tai aiempien päivien jämiä, eli riisiä herneillä ja linseillä, ja sitten mitä kasviksia nyt on tehnyt mieli, kun on kaupassa ollut, niin selleri, paprikaa, tomaattia, salaattia ja kaalia. Mulla on ihan hirveä kaalin himo. Siis mä syön varmaan siis yhden ison kaalin viikossa täällä. Mut kaali on mun yksi lempikasviksia. Yksi tämmönen pohjoismainen juttu on tiskiharjat ja sitten kaikkialla muualla maailmassa on tiskisieniä. Niin siihenkin tottuu. Oi, mä väsyttää ihan sikana, vaikka ei se ollut edes mikään ihan hirveän pitkä touri. Mulla on myös edelleen hirveän nälkä. Mulla teki sikana mieli. Yksi noista toisista hostelliasukkaista teki sellaista kaasuliedellä sellaista leipiä, missä oli kinkkua ja juustoa, ja se tuoksui ihan sika hyvältä. Ne ei kuulu mun ruokavalioon, niin pitää ehkä keksiä jotain muuta. Mulla on kyllä illaksi ruokaa, mutta mulla tekee mieli jotain rasvasta ja suolasta. Ja katsotaan, että päädymme vielä kauppaan. Mutta muutoin ajattelin ottaa ihan tosi rennosti nyt illan. Puuhastelen varmaan läppärillä kaikkia omia juttuja. Mä tykkään muutoskollektiivia, editoida videoita, mitä ikinä. Koska töiden jälkeen ei oikein jaksa enää uudestaan avaa läppäriä.
niin ne aina vähän jää arjessa. Ja joo, mulla ei oo nyt hirveästi lepopäiviä tässä ekalla viikolla täällä Ushuaiassa. Niin ehkä vähän semmonen, että pitää nyt yrittää ottaa nämä illat mahdollisimman rennosti. Että ehtii palautua ja että jaksaa tehdä. Mä teen nyt tortelliineja ja odotellessa mä syön hedelmä-alkupalan. Huomenta vaan itse kullekin katsojalle. Kello on kohta 7:30 aamulla. Me lähdetään pyöräilemään jonkun jäpän kanssa. Ihan varmaan kiva päivä tulossa. Siis menin silloin 8 tai 9 nukkumaan. Silleen, että viimeisen tunnin tein meditaatiota ja kuuntelin äänikirjaa ja oli oikein asianmukainen iltarutiini. Niin en nukahtanut joskus ehkä 1. Et joko kroppa käy vähän kierroksilla, niin kuin mä totesin, että tarvitsisi lepopäivää, tai sitten se oli se aamunen 9:30 juotu tee, jossa on kofeiinia, jompikumpi, mutta tänään varmaan nukuttaa sitten. Täällä on silleen ehkä 0 tai vähän pakkasta. Sään suhteen. The resort. Yeah. One of my skis, like just. This is actually like the first ride I did Yeah. down here. Yeah. So I was There. up there. Nice. Yeah. Arvaatte päivän ohjelman. Ruokaa tai suihkuruokaa, ehkä päiväunet. Okei, eli mitä ostin kaupasta? Salatti. Ihan sikana näitä kreippejä. Koska ne loppuu, niin selkeästi tuon niitä kerran viikossa lisää. Niin, niitä on nyt paljon. Tomaattia. Myöskin paljon. 1 herkkusieni. Nyt mä teen niitä burgereita, niin burgerpihvejä, herneitä. Burgerleipää, tää on näitä burgerpihvejä. Vege-burgeria. Toi maksaa ehkä eurois jonkun 2,5. Sitten lisää burgerpihvejä. Jotain tämmösiä vege-nuggetteja jollakin päivälle. Sitten ei oo vielä perjantai, mut holiton bisse. Eka bisse koko reissulla. Mä oon ollut milloin siis jonkun puolitoista kuukautta nyt pois Suomesta. Ja lisää tomaattia. Pastaa. Ketsuppia. Mitäs vielä? 1 sipuli, 1 kiivi. Sitten tämmönen valmis joku keittosydeemi. Mä söin tämmösen kerran retkellä. Tää oli tosi hyvä, jos laittaa pastaa tänne sekaan lähinnä, jos mulla jää. Tai siis noita burgereita on nyt niinku 4, eli voin syödä niitä 2 päivänä. Mut jos mulla jää nälkä 2, kun saattaa jäädä, niin sitten on vielä pikku snacksi illaksi.
siinä. Nämä maksoi euroissa 30 tasan, pesoissa 50 000 pesoa. Ja yksi hauska juttu tuolla kaupassa on aina, että ne aina kysyy passin numeron ennen kuin sä pääset maksamaan tai käyttää sun korttia. Siis myös itsepalvelukassoilla sun pitää täyttää sinne passin numero, ja siis se voi olla ihan mikä vaan numero. Et ei ne oikeasti tarkista, onko se passin numero. Niin kuin, et ennen kautta sitä passia, sun annat vaan numeron. Mutta joo, mä en oo ihan vielä hiffannut, että miksi niiden pitää kysyä sitä. Huomenta. Tässä on mun aamurutiini. Näissä on ihan sikapaljon helpompi aina pitää kiinni lomalla kuin arjessa, mutta katsotaan jos tästä jotain osia saisi sitten siirrettyä normiarkeen. Joo, eli siis tässä on ihan klassisia palasia, kuten että älä avaa someja ennen lounasta. Mä katon kyllä viestit, WhatsApp-viestit ja Telegram-viestit kyllä aamulla, varsinkin täällä kun on aikaeroa, niin täällä on yleensä tullut jotain perheeltä tai jostain. Sitten mä yritän just tulla aina aamulla kävelylle, lyhytkin kävely. Ja jos ei ole jotain muuta, että lähtee heti ulos. Ja sitten yleensä ennen kävelyä, niin pieni meditaatio, se on ehkä, mä oon parempi tekemään sitä illalla kuin aamulla. Mutta joku pari minuuttia, 5 minuuttiakin, niin on jo sellainen rutiini, jota mä haluaisin oppia. Niin näillä mennään. Iltakävely. Ja. Enjoy. Vähän mennyt, kun soida Jennin Vartiainen hostellihaussa. Oi, hauska hostellin pitäjä. Huomenta. Kello on jo 11:30. Että ei nyt ihan hirveä nopea aamu ollut, mutta kuit on tosi hienoja lintuja. Ottakaa se. Mutta niin siis, eilen ei tullut hirveästi kuvailtua, niin nyt on onneksi viikon pakollinen lepopäivä hoidettu, niin nyt saa taas tehdä juttui. Nyt suuntana salia, uintia, sauna. Oli hyvä sali. Siis mä oon alkanut viihtyä salilla. Mä olin siellä 1,5 tuntia ja sitten vielä puolen tunnin loppuuinnit siihen päälle. Mut siis sillä seurauksella, että mä oon ihan valtavan nälkäinen, koska viivyttelin aamulla enkä lähtenyt heti aamupalan jälkeen. Niin kello on nyt jo 2:30 ja mulla on tosta vielä kävely kotiin, tai siis kotiin siis hostellille. Joten täällä nyt ollaan jotain snacksia ja sitten lounaskämpillä. Niin kuin näkyy, niin siis ihan on tosi samanlaisia tuotteita tarjolla täällä kuin ihan Suomessakin. Semmoinen vegehyllyn valikoimaa on kaiken maailman soija. Pihvejä on itse asiassa tosi paljon. Sitten on vegeburgereita. Sitten on näitä Hot Chicken brändin. Kaikkea on.
lauantai-ilta ja siis tää on ihan extempore tää idea, mutta tonne Lumiturva-chattiin joku mainosti Afterski-klubin syyspäivän tasaus joogaa. Niin mä ajattelin, että toi on kyllä ihan mun juttuni. Vähän oli taas tietysti kaikki ohjeet espanjaksi, mutta sen verran pelottava ajatus, että välittömästi alkoi jännittää. Ne ajattelin, että se on varmaan just hyvä epämukavuusalueelle poistuminen. Niin joo. Niin siis se vielä, että se siis tapahtuma oli otsikoitu Hippie Spring Party. Eli tunnistin itseni tapahtuman kohderyhmäksi. Mä periaatteessa osaan viikonpäivät espanjaksi, mutta saattoi käydä silleen, että Domingo ei ollutkaan lauantai, vaan se olikin sunnuntai. Ja se jooga onkin vasta huomenna, mutta ei se mitään. Mä mietinkin, että outoa pitää lauantai-iltaan joogaa baarissa, mutta se on vaikka argentilainen Afterski juttu. Mut hei, mä tiedän missä se on. Huomenna sataa illalla. Niin joo, mä tiedän mitä mä teen huomenna illalla. Nyt ainut läppäjuttu on se, että mä en kertaa mennä takaisin hostellille, koska se hostellin omistaja moikkasi mua ja se oli silleen vaikuttunut, että mulla oli meikkiä. Niin mä en voi mennä silleen saman tien takas, koska se olisi kiusallista. Niin nyt mä ajattelin, että tää on merkki, niin nyt mä menen johonkin Seiskalt, eli ihan just, niin aukee baarit. Niin mä menen johonkin juomaan sen kuuluisen yhden bissen, vaikka se on aika epämukavuusalueella maassa, missä mä en osaa kieltä. Niin jos joku tulee edes puhuu mulle, niin chanssit, että se puhuu englantia, niin on ehkä 50-50. Mutta sen mä aion kuitenkin tehdä. Mun missio onnistui, koska kello on nyt tulee 9 ja nyt mä kehtaan mennä takaisin hostellille, koska mä olen ollut, tää vaikuttaa, että mä olin tekemässä jotakin, enkä vaan awkwardisti laittanut huulipunaa käydäkseni vartin kävelyllä. Ja siis toi yksin bisselle meno oli ihan odotukset ylittävä juttu, koska se oli yllättävän kivaa olla yksin bissellä ja jotenkin sellaista, että pystyy keskittymään hetkeen. Niin se oli oikeastaan ihan itsessäänkin tosi jees semmonen pysähtyminen. Lisäksi niin sitten viereisen pöydän jäbät tuli kysymään mua liittyen niiden seuraan ja ne puhui hyvää enkkuu ja ne oli silleen peruslaskijoita ja kipeilijöitä ja ne oli muutenkin semmosia easygoing, rento, viba, sikahyviä tyyppejä ja ne on täällä yhtä kauan kuin mäkin, niin mä voin tehdä ne kaikki juttuja. Ei kai siinä. Tää viikko nyt ehkä loppuu sitten tähän. Heippa, kiva kun kattelit.